Hyvää päivää teille ja Jumalan rauhaa. Olette kaikki tervetulleita tähän meidän päivätilaisuuteen. Ja Jumala suokoon sen armon meille, että me voisimme jokainen kuulla Pyhän Hengen äänen ja kokea hänen kosketuksensa elämässämme. Haluan tervetulleeksi toivottaa tänään meille puhumaan Tuomo Ahosen ja vaimonsa Sannan. Olette tervetulleita. Ihan kiva nähdä, ette te edes vanhene. Meikäläinen vanhenee joka päivä. Niin tämmöisiä asioita. Kiitos siitä, että Herralle, että me saamme kokoontua vapaasti Suomen maassa. Rakkaassa ihana synnyin maassamme. Eli me aloitamme laululla. Huomispäivä en mä tunne. Päivän kain käyn kerrallaan. Huominen voi tuoda mulle tuska huolta mukanaan. Käden vahvan käteen suljen, katson luottain Jeesukseen. Tänään vierellänsä kuljen, astun kanssan huomiseen. Eteenpäin en nähdä sata, mutta silti pelkäen. Herra, jolle käden annoin, tuntee myös mun huomiseen. Huomispäivä en mä tunne, se voi tuoda puutteen, mutta onhan isä mulle, hänken ruokki varpuseen. Tulen kautta tie jos kulkee, tai jos kohtaan allokoon, hän mun siipen suoja sulkee. Mutta silti pelkäen, Herra, jolle käden annoin, tuntee myös mun huomisen. Jeesus ohjaa kuorman kantaa, valkee polku mallinen, merkin auringosta antaa. Missä kyyneltä ei näy, missä maa ja taivas kohtaa, eikä päivä pilven käy. Eteenpäin en nähdä sata, mutta silti pelkäen, Herra jo. Sana susta Jumalansa ihmeet suuret aikaan. Sanallansa Isä Jumala on luonut maan ja taivaan. Näin minä uskon, totisesti uskon, luonut on maan ja taivaan. Näin minä uskon, totisesti uskon, luonut maan ja taivaan. Jeesus Kristus, Jumalan poika, syntyi ihmiseksi. Sana tuli lihaksi ja maailman valakeureksi. Näin minä uskon, totisesti uskon, maailman valakeureksi. Näin minä uskon, totisesti uskon, maailman valakeureksi. Jeesus Kristus surmattiin ristiinnaulaamalla. Nousi
nousemalla kuolleista hän voitti synnin vallan. Näin minä uskon, totisesti uskon, voitti synnin vallan. Näin minä uskon, totisesti uskon, voitti synnin vallan. Isän luokse taivaan maille pilviin pojan kanto. Neuvojaksi taivas meille pyhän hengen anto. Näin minä uskon, totisesti uskon, pyhän hengen anto. Näin minä uskon, totisesti uskon, pyhän hengen anto. Mahdollista Jumalalle on meille mahdottoman. Isä, poika, pyhä henki, ne kolme yhtä ovat. Näin minä uskon, totisesti uskon, ne kolme yhtä ovat. Näin minä uskon, totisesti uskon, ne kolme yhtä ovat. Kuolemasta Jeesus meidät vapahiksi osti. Elässään sen uskomalla iankaikkisesti. Näin minä uskon, totisesti uskon, iankaikkisesti. Näin minä uskon, totisesti uskon, iankaikkisesti. Tässä ensiksi aloitukseksi yksi raamatun paikka. Mulla on ollut viime aikoina mielessäni Daavid. Ja tämä on sieltä Daavidin psalmista. Psalmi 23. Ja tämän psalmin nimi on Herra on minun paimeneni. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille. Hän johtaa minut vetten ääreen. Siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikeaa tietä nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa. Sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimensauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä ja minun maljani on ylitsevuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minua kaikkina elämäni päivinä ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Mahtava kohta. Me tiedämme jokainen, muistamme Daavidin elämän. Sinne mahtui kirkkaita, hienoja voiton päiviä Goljatin kanssa, mutta myös pettymyksen päiviä, jolloin hän oli pettynyt itseensä. Hän oli jopa hyvän ystävänsä, uhrannut omien halujensa takia. Mutta Jumala rakasti silti Daavidia. Hän rakastaa meitä jokaista. Ja hän johdattaa meidät, kuulkaa, vihreille niityille. Joskus tuntuu, että on ruoho kuivaa. Meistä jokaisella on Jumalan omallakin niitä harmaita päiviä, kun tuntuu, että ruoho on kuivaa eikä mikään maita. Mutta kun me sen jälkeen saamme kokea Jumalan sateet ja ne kasvattavat uutta ruokaa ja ruohoa, me saamme nauttia Jumalan hyvyydestä. Tänäänkin me saamme olla Jumalan sanan kuulossa. Jumala siunatkoon Tuomon sanan, mitä hän on saanut sydämellään, ja antakoon pyhän hengen tuon sanan kautta puhua meille jokaiselle, että me jokainen saisimme matkaeväitä tuleviin päiviin. Käydään rukoukseen. Kiitos ja ylistys Herra siitä, että olet antanut ainokaisen poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän kaikkien, minunkin sovituksekseni. Kiitos siitä, Herra, me saamme tänään, Herra, jokainen, Herra, kätkeytyä sinun verihaavoihisi. Kiitos siitä, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Herra, suo, että meistä jokainen voisi täällä kokea lähimmäisen rakkautta, ystävän rakkautta, veljen ja sisaren rakkautta, Herra. Me voisimme, Herra, jokainen kokea, että me olemme täällä tervetulleita, jokainen, Herra. Ja kiitos siitä ennen kaikkea, Jeesus, että sinä et unohda ketään.
Sinä käyt penkkiriveessä henkilöltä henkilölle, Herra, ja tahdot siunata, tahdot rakastaa. Kiitos siitä, että saamme jättää tämän kokouksen, Herra, sinun pyhän henkesi johdatukseen. Jää olemaan kanssamme. Amen. No niin, ja sitten me laulamme yhteisen laulun ja samalla kannamme vapaaehtoisen uhrilahjan seurakunnan työn tukemiseksi. 173. Usko, rakkaus, toivo ja voimakin. Usko, rakkaus, toivo ja voimakin meitä kantaa tiellämme. Jos me työssä kallissa mestarin yhteisvoimin toimimme, kun me yhteistyössä vain olemme yhteisvoimin ain. Työmme edisty, kuorma keventy, siispä yhteistyöhön vain. Lailla mestarin yksin taistellen moni työtä tehnyt on, mutta suurta on keraveljien käydä Herran taistoon. Kun me yhteistyössä vain olemme yhteisvoimin ain, työmme edisty, kuorma keventy, siispä yhteistyöhön vain. Veljes, rakkaus on kaste hermonin, voide kallis taivainen. Siinä virvoitus voima ihmeisin, kun se valta jokaisen. Kun me yhteistyössä vain, olemme yhteisvoimin ain. Työmme edisty, kuorma keventy, siispä yhteistyöhön vain. Meidät yhdistä, Herra, itsesi, pyhä into meihin luo. Meihin vuodata, pyhä henkesi, työhön voima, taisto suo. Kun me yhteistyössä vain, olemme yhteisvoimin ain. Työmme edisty, kuorma keventy, siispä yhteistyöhön vain. Tuossa vielä pyydettiin ilmoittamaan, että ensi pyhänä sitten ruokailu myös tuon kokouksen jälkeen. Tässä me laulamme vielä miehinä yhden laulun ja sen jälkeen sitten Tuomola puheenvuoroja ja johdat loppurukoukseen. Pyydän mä henkensä täyteyttä,
oman kaiken ottaa hän multa. Niin työläs on sulatus ahjonsa, hän tuskien käyttää tulta. Niin työläs on sulatus ahjonsa, hän tuskien käyttää tulta. Mä pyydänkö päästä vielä lähelleen, kun ei tahra ainutta siedä. Ei Jumalan suureen kirkkauteen voi saastaista yhtään viedä. Ei Jumalan suureen kirkkauteen voi saastaista yhtään viedä. Oi, rukoilen Herra nyt kuitenkin, minut saata työhösi suureen. Mä vaivun näin sydämin saastaisin, sun sovinto ristis juuren. Mä vaivun näin sydämin saastaisin, sun sovinto ristis juuren. Sä itse oi asesi valmista, käytä niin kuin tahtosi lienee. Mä tahdon sun tielläsi vartoa, mun henkesi minne viene. Mä tahdon sun tielläsi vartoa, mun henkesi minne viene. Oikein hyvää sunnuntai-aamupäivää teille kaikille ja Jumalan armoa ja rauhaa. Oli ilo vaimoni Sannan kanssa tulla tänne Harjavaltaan ja erityisesti mieltäni lämmitti lämmin vastaanotto tuossa eteisessä ja täällä kirkkosalinkin puolella. Monta tuttua kasvoa ja tervehdystä ennen tilaisuuden alkua saimme vaihtaa ja kuulumisia kyseltiin, että mitä meille kuuluu ja kuinka meillä elämä on sitten siellä Raumalla sujunut. Kohta 10 vuotta. Kesällä tulee 10 vuotta, kun täältä Harjavallasta sinne Raumalle muutimme. Ja tuossa kun Sannan kanssa ajeltiin, niin mietittiin, että mihin ne vuodet on kulunut ja mihin ne vuodet ovat menneet. Äkkiä on aika kulunut ja monta asiaa tässä on ehtinyt sitten meidänkin elämässä tapahtua. Jos sallitte, niin hiukan kerron myös perhetilanteesta, kun uskon, että teitä se kiinnostaa. Kun lähdimme täältä Harjavallasta silloin 2013, niin lapset oli verrattain pieniä vielä. Silloin asuivat kotona ja nyt sitten kaikki ovat jo aikuisia. Eetu täyttää 26 ja Leevi, meidän keskimmäinen, täyttää 24 ja Laura täyttää 21. Eli ovat jo sitten aikuisiässä ja pojat asuvat jo Turussa, eivät ole enää kotona, opiskelevat siellä. Laura, meidän tyttö nuorimmainen, sitten asuu vielä kotona. Aloitti opiskelut OKL:ssä Raumalla syksyllä ja asuu vielä sitten ainakin toistaiseksi kotona. Eetu, se meidän vanhin poikamme, valmistuu nyt sitten lääkäriksi keväällä. Tänä keväänä on 6 vuotta kohta opiskellut ja perusopinnot ovat sitten tulleet täyteen ja erikoistuminen sitten alkaa siinä työn ohella. Ja sitten Leevi, se meidän keskimmäinen, niin on sitten 3. vuotta lukenut nyt sitten kauppakorkeassa Turussa. Eli tällä tavalla meidän perheemme elämässä sitten elämä on mennyt eteenpäin. Ja olemme syvästi kiitollisia taivaalliselle Isälle siitä, ennen kaikkea siitä, että kaikki lapsemme ovat uskossa ja aktiivisesti haluavat myös olla seurakuntaelämässä mukana. Antavat oman panoksensa aina silloin, kun kerkeävät, niin sitten seurakunta elämään myös. Eetu on jo naimisissa Hanna-nimisen nuoren naisen kanssa ja voitteko uskoa, että meistä tulee sitten elokuussa iso vanhempia Sannan kanssa. Eli ensimmäinen lapsen lapsi syntyy sitten meidän
voisiko sanoa, perhekuntaamme ja perheeseen. Ja siitäkin olemme sitten Sannan kanssa hyvin, hyvin kiitollisia ja odotamme innolla uutta elämänvaihetta. Se muuttaa taas meidän perheemme elämää ja sitä rytmitystä ja rukoilemme ja odotamme, että terve lapsi sieltä sitten voisi syntyä tähän maailmaan. Ja iloitsemme Eetun ja Hannan puolesta jo etukäteen. Ja mikä tässä kaikkein ihmeellisintä on, niin Sannalle olen sitten sanonut, että voitko kuvitella, että elokuussa, jos kaikki menee hyvin, niin Tuomo pääsee mummon viereen nukkumaan. Ja se on sitten, se on taas uusi vaihe minun elämässä, että se yhdessä hujauksessa muuttuu sitten se tilanne siitä, että minun rakkaasta vaimostani tulee mummo. Ja sitten minä alan kutsumaan häntä Sanna mummoksi tai jollain muulla sitten nimellä. Näin se elämä vaan vie ja tilanteet muuttuu. Te tiedätte, ketkä olette tämän vaiheen eläneet ja saaneet siitä jo iloita ja perheessänne on tällaisia tapahtumia ollut. Jumala on ollut hyvä ja uskollinen. Ja monia vaiheita tietysti seurakuntaelämässä, niin kuin tiedätte, tapahtuu ja monia haasteita on. Mutta tuo lause, mikä tuossa seinällä on, tähän asti on Herra meitä auttanut. Se pitää paikkansa vielä tänäkin päivänä. Erilaisten tilanteiden, erilaisten vaiheiden keskellä voi todeta, että tähän päivään asti Herra on auttanut ja johdattanut. Ei ne vaiheet aina, niin kuin Johannes täällä kertoi Daavidin elämästä ja puhui, eivät ne aina ole niitä voittoja, eivät ne aina ole niitä ilonpäiviä. Niihin mahtuu taistelun, itkun, surun ja kyyneltenkin päivä. Mutta Jumala on uskollinen. Ja siitä tahdon kiittää taivaallista Isää, että hän on monissa eri vaiheissa antanut voimaa, johdattanut ja neuvonut ja antanut viisautta ja pitänyt huolta ja voi kokea, että Herra on tähän päivään asti auttanut. Ja auttaa aina tulemuksensa päivään asti. Ja sen tähden haluan rohkaista teitä täällä Harjavallassa elämän eri vaiheissa ja seurakuntaelämässä siihen, että kun me luotamme Jumalaan, Jumalan johdatukseen, siihen, että Jumala on meidän kanssamme, johdattaa seurakuntaelämää, pitää siitä huolen, niin hänen tahtonsa sitten tavalla tai toisella tulee tapahtumaan ja saamme kokea siunauksia me siellä Raumalla, niin kuin te täällä sitten Harjavallassa. Mutta teksti, joka sydämelläni on tähän aamuhetkeen, hyvin voimakkaalla tavalla löytyy täältä Matteuksen evankeliumin luvusta 4 ja jakeesta 4. Ja täällä kirjoitetaan näin. Matteus 4 ja jae 4. Mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Aamen. Hyvin voimakkaalla tavalla on noussut sydämelleni ja tähän hetkeen rohkaista meitä Jumalan sanasta ja siitä, kuinka Jumalan sana tulisi olla meille elämän leipää. Me tiedämme, että me kaikki tarvitsemme ravintoa, ihan tässä niin kuin inhimilliselläkin tasolla. Ihminen ei toimi eikä kykene toimimaan, jos ei hän saa tarpeeksi ravintoa, tiettyjä hiven aineita ja asioita, jotta hänen kehonsa toimisi sillä tavalla, kun sen tulisi toimia. Jaksaisi sitten elää, jaksaisi suorittaa niitä arkisia askareita, mitä me arkielämän keskellä suoritamme ja koemme. Mutta nyt Jeesus sanoo. Mutta hän vastasi sanoi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Jumala on luonut meidät elämään tätä aikaa varten. Ja hän haluaa johdattaa meitä ja kuljettaa meitä itse kutakin tämän ajan keskellä. Mutta Jeesus muistutti omia aikalaisiaan, että ei niinkään pitäisi olla huoli siitä, että mitä me fyysisellä tasolla
saamme ja ravitsemme itseämme, vaan siitä, että meidän hengellinen elämämme, samalla kun meidän fyysinen elämä voi hyvin, meidän hengellinen elämämme tulisi ravituksi ja me saisimme kaikki ne hivenaineet, kaikki ne asiat, joita Jeesus haluaa sanansa kautta ruokkia meihin, jotta meidän hengellinen elämämme vahvistuisi. Se olisi voimaannuttavaa, se olisi sellaista elämää, että me myös hengellisesti voimme hyvin. Ja tänä aikana, kun tarjontaa on valtavasti, ihan tällä inhimilliselläkin tasolla, niin on kaikenlaisia hivenaineita, on monenlaisia asioita. On hyvä asia, että katsotaan vähän, mitä laitetaan suuhun ja millä me ravitsemme itseämme. Samalla tavalla hengellisessä elämässä. Meidän tulisi yhä enemmän ja enemmän kiinnittää huomiota siihen, millä leivällä hengellisesti me ruokimme itsemme. Tarjontaa on valtavasti. Koko maailma on ikään kuin meidän kasvojemme edessä kuultavana, katseltavana. Ja me voimme ammentaa ihan melkeinpä mistä vaan hengellistä niin kuin ravintoa itsellemme. Mutta onko se sellaista ravintoa, joka voimaannuttaa meitä, joka tuo elämää meidän hengellisyytemme? Onko se sitä ravintoa, jota Jumala sanansa kautta tarjoaa meille? Ja tänään mä haluan rohkaista itseäni ja teitä siihen, että Jeesus itse sanoo näin, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Sen tähden on niin äärettömän tärkeää, ensiarvoisen tärkeää se, että me ruokimme itseämme Jumalan sanalla. Pidämme huolen siitä, että Jumalan sanan ravinto ei koskaan puutu meidän elämästämme. Ei pelkästään näin sunnuntai-aamuisin seurakunnan keskellä tai hengellisissä tilaisuuksissa tai sitten netin välityksellä hengellisten tilaisuuksissa. Ne on erittäin hyviä kanavia ja mahdollisuuksia. Vaan pitää huoli siellä omassa yksityiselämässä, että minä joka päivä syön elämän leipää. Pidän huolen siitä, että minä ravitsen itseäni Jumalan sanalla. Ja tähän mä haastan teitä ja itseäni tässä aamuhetkessä. Nimittäin Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa, siellä 6. luku ja 35. jae seuraavalla tavalla. Johanneksen evankeliumi 6 ja 35. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa, ja joka uskoo minuun, se ei koskaan janoa. Ajattele, mitä Jeesus sanoi itsestä. Minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa. Eli ei koe tavallaan nälkää eikä puutetta siitä, etteikö hän tulisi ravituksi. Minä olen, ja joka tulee minun tyköni. Se oli lupaus Jeesukselta. Se ei ollut vain toteamus, eikä vain ajatuksen heitto, vaan se oli lupaus. Minä olen, ja joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa. Ja joka uskoo minuun, se ei koskaan janoa. Eli Jumalan, voisiko sanoa sanassa, elämän leivässä on kaikki, mitä me tarvitsemme, ravintoaineet hengelliseen elämään. Jos me vain ruokimme sillä itseämme, jos me annamme sille mahdollisuuden olla energian lähteenä. Mutta usein käy niin, että me täytämme meidän hengelliset tarpeetkin ikään kuin muilla asioilla, muilla ravintolähteillä. Se alkaa vähän niin kuin kyllästyttämään se Jumalan sana, että no aina vaan pelkästään sitä Jumalan sanaa. Taasko sitä Jumalan sanaa? Se on vähän niin kuin minä syön joka aamu kaurapuuroa Sannan kanssa. Keitän Sannalle kaurapuuroa aamulla ja itselleni ennen kuin hän töihin lähtee. Ja sillä meidän päivä lähtee käyntiin. Mutta oli aikoja mun elämässäni, että mä inhosin kaurapuuroa. Nimittäin se johtui siitä, että armeijan aikana joka aamu
Meillä oli kaurapuuro. Ja sitä sitten syötiin enemmän tai vähemmän. Ja mulle tuli semmoinen, voisiko sanoa ähky tai kielteinen asenne, että ei toi kaurapuuro ole mun juttu. Ja monta vuotta oli, että mä en syönyt kaurapuuroa. Kunnes minun rakas vaimoni Sanna sai houkuteltua, että eikö olisi ihan hyvä juttu, että aamulla ruvettaisiin syömään kaurapuuroa. Että päivä lähtee, että hän haluaisi syödä ja kyllä se sullekin tekisi oikein hyvää, että sä söisit sitä kaurapuuroa. Ja niin minä pitkin hampain sitten rupesin kokeilemaan ja se maistukin hyvälle. Ja mä huomasin itsekin, että kun oikein hauduttaa hyvän kaurapuuron ja aamulla sitten syö hyvän annoksen sitä, niin jaksaa niin kuin sen päivän ja se aamu lähtee niin kuin eri tavalla käyntiin ja on niin kuin energiatasot kohillaan, kun lähtee päivän askareita suorittamaan. Mutta mä kyllästyin siihen kaurapuuroon ja en antanut sille niin kuin arvoa ja en ymmärtänyt, miten hyvää se on minun ihmiselle ja minun keholleni. Ja samalla tavalla saattaa Jumalan sanaan tulla sellainen ikään kuin kyllästyminen. No olenhan minä lukenut. Olenhan minä nyt tätä jo 50-60 vuotta itseäni ravinnut ja lukenut Jumala. Kyllä minä nyt tiedän, mitä siellä sanotaan. Ja saattaa olla, että ei tulekaan sellainen halu ja tulee sellainen kyllästyminen siihen, että Herra, En mä, taasko mun pitää? Taas tulee semmoinen ajatus, että ei kai taas. Mutta kun tämä ei ole pakonomainen juttu. Ja tämä pitäisi kääntää niin kuin sillä tavalla, että on suuri etuoikeus, että mä saan joka päivä ravita itseäni. Se on minulle hyödyksi. Ja kun Sanna sai mun ymmärrykseni niin kuin sille tasolle, paljon on sellaisia asioita, missä Sanna ei ole saanut mua vielä ymmärtämään. Hän kyllä muistuttaa niistä. Mutta tässä asiassa hän sai mun ymmärrykseni sille tasolle, että ihan oikeasti Tuomo, tämä on sulle hyödyksi. Tämä on hyvä juttu. Se on sun vatsalle, sun elämällesi ihan hyvä juttu. Ja samalla tavoin meidän taivaallinen isä. Sannan tavoin, en mä nyt vertaa Sannaa taivaalliseen isään, mutta samalla tavoin hän muistuttaa ja sanoo, hei, Tuomo, tämä on hyvä juttu. Tämä on minun juttuni. Minä olen tullut. Ja jos sinä olet tullut minun tyköni, tämä ihan oikeasti hyödyttää sun elämää. Tämä ihan oikeasti voimaannuttaa. Tämä ihan oikeasti antaa sinulle voimaa. Tämä ihan oikeasti minun sanani on elämän leipä, jolla mä haluan ravita sinua. Ja mulla meni jonkun aikaa itselläkin hengellisessä elämässä, ennen kuin mä tiedostin sen, että ei pakonomaisesti, ei lain alla, että mun on pakko. Ja mun on velvollisuus. Toki velvollisuus olisi ihan paimenena ja seurakunnan johtajana niin kuin lukea Jumalan sanaa ihan velvollisuudesta. Mutta mä ymmärsin, että Jumalan tahto on, että mä ymmärrän sen, että hän haluaa voimaannuttaa minua sanansa kautta juuri tätä aikaa varten. Kiitos Jumalalle. Ja nyt ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä Johannes vielä muistuttaa tästä elävästä sanasta seuraavalla tavalla. Ensimmäinen Johanneksen kirje ja sieltä ensimmäinen luku ja jakeesta 1 eteenpäin. Mikä on alusta ollut? Minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsen kosketimme, siitä me puhumme elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi ja me olemme nähneet sen ja todistamme siitä, julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli isän tykönä ja ilmestyi meille. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, että teilläkin olisi yhteys meidän kanssamme ja meillä on yhteys isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ajattele, mitä Johannes kirjoittaa. Mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet ja minkä omin silmin nähneet. Siitä me puhumme elämän sanasta, kiitos Jumalalle. Elämän sanasta. Siinä on elämä. Jumalan sanassa. Ja hän silminnäkijä todistajana.
kertoo omakohtaisesti. Siitä me haluamme teille puhua, tästä elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi ja me olemme nähneet sen ja todistamme siitä ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli Isän tykönä ja ilmestyi meille. Minkä tähden? Meillä on yhteys. Teillä olisi yhteys meidän kanssamme ja meillä yhteys Isän kanssa ja hänen poikansa kanssa. Se yhdistää tämä elämän sana. Ihmisiä eri puolilla maailmaa, Jeesukseen, Kristukseen ja sitä kautta toinen toisiinsa. Eikö mahtavaa? Elämän sanan kautta meillä syntyy yhteys. Ensinnäkin Jeesukseen, Kristukseen, mutta sitä kautta toinen toisiimme. Ja mä voin jotenkin samaistua. Meillä on tänään ystävä Intiasta täällä meidän keskellämme ja hän istuu täällä ja kuuntelee tätä saarnaa. Ja välttämättä eikä ymmärräkään suomen kielestä, en tiedä osaako hän suomea yhtään. Vähän ymmärtää suomea, mutta ei kovin paljon. Ja mä pystyn samaistumaan hänen tilanteensa. Mä olen 2 kertaa käynyt Intiassa ja viime kesänä viimeksi olin siellä. Ja kun mä istuin Jumalan palveluksessa ja siellä ne telukun kielellä sitten sitä Jumalan palvelusta hoitaa ja osaksi englanniksi, niin sitten kun otti sen telukun kielen, niin kyllä Tuomo putosi kärryiltä. Ei sanaakaan ymmärtänyt, ei niin kuin yhtään vaikka yritti. Mutta tiedättekö mikä yhdisti? Henki ja Jumalan sana. Kun Jumalan sana julistettiin, vaikka se oli telukun kielellä niitä asioita, niin mä sain yhtymäkohtia sieltä. Mä sain sieltä, että hei, toi on, ja mulle tietysti näytettiin, että toi Jumalan sanan kohta, ja mä katselin omasta raamatustani. Ja mä pääsin mukaan siihen hommaan. Ja mä huomasin, että se elämän sana, vaikka sitä eri kielillä julistetaan, ja mä en välttämättä sitä ymmärrä, niin se yhdistää ja meidän henkemme Jeesukseen, Kristukseen. Ja näin me saamme kokea sisarina ja velinä, kun me kokoonnumme yhteen eri puolilta, eri kansan heimoista, eri ihmisryhmistä, kun me olemme Jeesuksessa, Kristuksessa. Tuo elämän sana yhdistää meitä. On hengen yhteys, halleluja. Ja me koemme, että olemme saman Isän lapsia. Ja voimaannumme. Ja mikä ihmeellistä, kuulkaa. Vaikka mä istuin siellä monta tuntia telukunkielisessä Jumalan palveluksessa, enkä mä 90% en ymmärtänyt, että mitä ne siellä julisti, niin silti minun henkeni elpyi. Ja minä koin, että mä olen sisarten ja veljen joukossa. Ja huutelin aamenta ja halleluja. En tiedä, osuko oikeaan kohtaan edes ja menikö sinne. Mutta minun henkeni elpyi ja minä olin siinä mukana täysillä ja elin siinä niin kuin mukana. Mä koin, että hei, mä olen yhtä näiden sisarien ja veljen kanssa. Ja tästä on kysymys myös seurakuntaelämässä, kun me tulemme yhteen. Kun me tulemme arkielämän haasteiden keskeltä, monienlaisten tilanteiden keskeltä. On vaikeuksia omassa henkilökohtaisessa elämässä tai haasteita. Avioliittoelämässä, perheen keskellä, työpaikalla. Monin tavoin tämä elämä haastaa meitä tämän ajan keskellä. Mutta kun seurakuntaan me tulemme yhteen, me koemme, täällä on sisaria ja veljiä. Elämän sana. Jeesus Kristus on meidän keskellämme. Me virvoitumme, me voimaannumme, me ruokimme itseämme Jumalan sanalla. Me rohkaisemme toinen toisiamme. Me koemme ensinnäkin yhteyttä taivaalliseen Isään, Jeesukseen, Kristukseen ja sitä kautta toinen toisiimme. Niin kuin minä. En pitkään aikaan ole täällä Harjavallassa käynyt, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että niin kuin kotiin olisi tullut. Ei niin kuin sisarten ja veljen joukkoon. Yhdessä matkaa teemme. Elämän tilanteet ovat vaihtuneet ja elämä vienyt meitä vähän eri suuntiin ja henkilökohtaisellakin tasolla. Mutta yhteys Jeesuksen Kristuksen kautta toinen toisiimme, se säilyy. Se vaikuttaa. Se rohkaisee. Ja tästä Johannesut mainiste. Mikä alusta on ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin kosketellen, siitä me puhumme elämän sanasta. Halleluja! Elämän sanasta.
Ja nyt mä annan vinkin sulle ja puhun myös omaan elämääni. Jos sulla sattuu olemaan kuivempi jakso nyt omassa hengellisessä elämässä ja tuntuu, että ei ole oikein elämää, niin ala lukemaan Raamattua. Ala ruokkimaan itseäsi elämän sanalla. Tai kuuntelet Raamattua. Sitä voi nykyään kuunnellakin, kun se on luettu ja on erittäin helppo olla lenkillä tai jossain ja sulla, sä kuuntelet sitten, kun Raamattua on luettu. Alat ruokkimaan. Alat vaikuttamaan siihen sun hengelliseen maaperään Jumalan elämän sanan kautta. Tiedätkö mitä? Alkaa tapahtumaan virkistymistä. Alkaa tapahtumaan elpymistä. Alkaa tapahtumaan sitä, että elämä sinussa elpyy. Jumala alkaa puhumaan sinulle. Jumala alkaa muistuttamaan sinua. Jumala alkaa myös johdattamaan sinua sanasi kautta. Ja sitten sulle tulee halu siihen, että hei, mä alan testaamaan. Pitääkö tämä sana paikkansa? Ei nämä uusia asioita meille kellekään, enkä mä mitään uutta tuo. Mutta mä haluan muistuttaa. Sä alat testaamaan siitä. Jumala, sä oot sanonut näin. Pitääköhän tämä paikkansa minun elämässäni, minun arkielämässäni, minun perheeni keskellä? Sä alat ikään kuin haastamaan Jumalaa. Ja tiedätkö mitä? Se, mitä Jumalan sanaan on kirjoitettu, se pitää paikkansa, kiitos Jumalalle. Se pitää paikkansa. Se on elämän sana. Se on lähde vielä tänäkin päivänä. Se, minkä Jumala on sanansa kirjoittanut ja luvannut, se pitää paikkansa. Mutta se on sitten hänen asiansa, miten hän toteuttaa itse kunkin meidän elämässämme niitä lupauksia. Millä aikataululla, millä tavoin hän niitä tuo sitten julki. Me ihmisinä monesti olemme vain kärsimättömiä. Emme kykene odottamaan, emme kykene alistamaan Jumalan tahtoa tai omaa tahtoamme Jumalan tahdon alle. Meillä on hirveä kiire ja hoppu aina, että Jumala, nyt välittömästi sinun tarvisi toimia tällä ja tällä ja näin, jotta tämä ja tämä tapahtuisi. Ja me unohdamme sen, että mikä alusta asti on ollut ja tulee aina olemaan, näkee meidän elämämme kehdosta hautaan, ja hän ymmärtää koko sen aikajanan, milloin hänen on aika toimia ja millä tavoin hänen on aika toimia kulloinkin itse kunkin meidän elämässämme. Ja tämä haastaa meitä monesti. Tämä on haastanut minua paimenena, seurakunnan työntekijänä siihen, että alistanko oman mieleni, omat ajatukseni, oman palvelustehtäväni Jumalan tahdon alle, jotta Jumalan tahto saisi tapahtua. Se ei aina tunnu hyvälle. Viime sunnuntaina mä saarnasin Raumalla Marian elämästä. Siitä, kuinka hän asetti oman tahtonsa Jumalan tahdon alle. Mitä se vaikutti Marian elämässä? Eivät ne kaikki tilanteet olleet niin fantastisia ja ihmeellisiä, kun hän asetti oman elämänsä Jumalan tahdon alle, kun enkeli ilmoitti hänelle, että hän on tuleva pyhästä hengestä raskaaksi. Ja sitten Maria sanoo, että minä olen Herran palvelija, tapahtukoon minulle sanasi mukaan. Mitä se toi Marian elämään? Valtavasti haasteita. Valtavasti sellaisia asioita, mitkä eivät inhimillisellä tasolla tuntuneet mukavalta. Ensinnäkin hän synnyttää lainausmerkeissä isättömän lapsen. Se häpeä, jota hän joutuu kantamaan koko elämän siitä, että Joosef ei ole Jeesuksen isä, leimaa hänen koko loppuelämäänsä sukulaisten, kyläläisten, kaupunkilaisten elämässä ja hänen omassa elämässään. Toisena hän joutui kokemaan sen, kun Jeesus jäi Jerusalemin temppelin 12-vuotiaana nuorena poikana tai pienenä poikana. Mikä hätä äidillä on? Päivän matkan ovat kulkeneet jo pois Jerusalemista. Tulevat toisen päivän takaisin ja kolmannen päivän etsivät Jeesusta ja vihdoin löytävät Jeesuksen temppelistä. Mitä Jeesus vastaa? Mitä te minua etsitte? Mä olen täällä omieni joukossa. Mitä te, 12-vuotias poika, mitä te minua etsitte? Miltä se tuntuu äidistä? Ja Raamattu kertoo, että Maria tutkiskeli niitä sanoja.
mitä Jeesus sanoi. Kolmantena, ihan vaan lyhykäisyydessä ja väläyksenomaisesti, Maria kun katselee Jeesusta Golgatan keskimmäisellä ristillä omaa poikaansa, jonka hän on synnyttänyt. Verta vuotavana, orjan tappurakruunu päässä, ruoskittuna, Raamattu kertoo niin, ettei häntä ihmiseksi enää tuntenut. Miltä tuntuu, kun Jumalan tahto toteutuu, kun Jumalan suunnitelma toteutuu? Mä olen monesti asettunut näihin tilanteisiin. Siitä huolimatta elämän sana vaikutti. Mariankin kohdalla. Ja sen tähden on niin äärettömän tärkeää tänä päivänä, kun meitä haastetaan, että me ensinnäkin ruokimme itseämme Jumalan sanalla. Toiseksi me tunnemme Jumalan sanan. Kolmanneksi me toteutamme Jumalan sanaa. Siitä huolimatta on ne tunteet inhimillisellä tasolla minkälaiset tahansa. Ja tämä tie ei ole helppo. Ja kun mä tästä saarnaan ja puhun, niin en väitä ollenkaan, että olisin jotenkin tässä onnistunut. Tai olisin paremmin kuin joku muu, vaan vielä on paljon itselläni luovuttamista, opettelemista, ihan oikeasti luovuttaa kaikki Jumalalle. Kun sitä niin mielellään pitäisi lankoja omissa käsissään. Sitä niin mielellään Jumalalle sanoi, että Herra, tämä on liikaa. Herra, tämä ei tunnu mukavalta. Herra, en mä tätä tahdo. Herra, mä joudun pilkan kohteeksi. Mä joudun väärin ymmärretyksi. Herra, mulle nauraa sukulaiset ja perheväki. Mulle laulaa työtoverit. Ne pitää mua täysin hölmönä ja hulluna. Herra, en mä tätä tahdo. Ja niin herkästi, jos emme tunne Jumalan sanaa ja Jumalan tahtoa, ruoki itsemme Jumalan, me lähdemme sellaiseen mielistelyyn ja kosiskeluun tämän ajan kanssa. Me selittelemme Jumalalle ja itsellemme, että no, kyllähän tämä nyt, tästä on vähän helpompi nyt niin kuin oikaista ja ei tunnu niin pahalta. Ja tämä on niin kuin varmasti Jumalan tahdon tie. Ja sitten kun me avaamme Jumalan sanan ja Raamatun ja luemme, mikä on Jumalan tahdon tie, me huomaamme, että se tie, jota minä olen halunnut kulkea, ei olekaan Jumalan tahto ja Jumalan suunnitelma minun elämässäni. Nyt vielä muutama asia tästä elämän sanasta, Jumalan sanasta. Siis lohdullista tässä kaikessa on, ja mä en halua syyllistää ketään, enkä sua nyt laittaa semmoiseen tilanteeseen, vaan mä haluan sun puhdasta mieltäs herätellä siihen, että miten minä toimin omassa elämässäni. Millä minä ruokin itseäni? Ja niin kuin mä tässä jo alussa mainitsin, no Sanna haluaa musta pitää huolta ja se monesti sanoo, että en mä Tuomo sulle jankuta tätä turhaan tai sano sulle toistuvasti näitä asioita. Mä ihan oikeasti olen susta huolissaan. Mä ihan oikeasti haluaisin, että sä eläisit pitkään. No toki se ei ole Sannan käsissä minun elämäni, se on Jumalan käsissä se. Mutta edesauttaa sitä asiaa, että sä olisit terve, hyvinvoiva ja olisit fyysisesti hyvässä kunnossa. Toistuvasti. Ja mä keksin tekosyitä. Mä keksin aina kaiken maailman tekosyitä, että miksei mun tarvis. Miksei mun niin kuin tarvis toteuttaa. Ja samalla tavalla mä olen huomannut, että ei se hengellinen elämä muuksi muutu. Kun mä olen mestari keksimään Jumalalle tekosyitä. Kun mä olen mestari keksimään kaikenlaisia asioita, että miksi mun ei tarvis Jumala? Miksi mun ei tarvis toteuttaa sun tahtoas? Miksi ei mun tarvis lukea sun sanaa? Miksi Herra mun ei tarvis tehdä sitä tai tätä sun tahdossasi?
Ja mä olen mestari selittelemään ja mestari niin kuin sanomaan niitä asioita. Mutta Jumala kerta toisensa jälkeen lempeästi muistuttaa minua. Tuomo, tämä on sulle hyväksi. Ja nyt me tulemme siihen kohtaan, että mitä tämä Jumalan sana sitten ihan oikeasti pitää sisällään niin kuin ravintoaineina. Ja Johanneksen evankeliumista sieltä luku 1 ja jae 14 sanoo seuraavalla tavalla. Johannes 1 ja 14. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Eikö se ole mahtava asia? Täynnä armoa ja totuutta. Ja musta on niin hienoa, että ne on tässä suomenkielisessä raamatussa, en huomannut alkutekstistä katsoa, mutta ne on tässä järjestyksessä. Ensin armo ja sitten totuus. Toki yhdessä, niitä ei voi erottaa, mutta sanotaan, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Ja nyt Tiituskirjeessä toinen luku ja 11 sanotaan näin, sillä Jumalan armo ilmestyi pelastukseksi kaikille ihmisille. Kiitos Jumalalle. Ajattele, sinut ja minut on kutsuttu Jumalan yhteyteen yksin armosta. Eräänä päivänä sä olet saanut tulla tuntemaan maailman kaikkeuden kuninkaiden kuninkaan, herrojen herran, Jeesuksen Kristuksen. Ja Efesolaiskirje 2:8-9 sanoo, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojenne kautta, ettei kukaan kerskaisi. Yksin armosta. Me olemme saaneet lähteä tälle Jumalan tahdon tielle kulkemaan. Ja nyt tämä armo, se muistuttaa meitä siitä Jumalan tahdosta. Ei pakonomaisesti, ei lain alla sillä tavalla, että minun on pakko tai sinun on pakko, meidän on pakko tehdä asioita, vaan Tiituskirjeessä, Tiitus kirjoittaa hienolla tavalla täällä kirjeessään seuraavalla tavalla. Tiitus 2 ja 12 sanotaan seuraavalla tavalla. Kunhan mä sen täältä vaan löydän, niin luetaan. Tuolta se löytyy. Tiitus 2 ja 12. Otetaan 11. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastuksesi kaikille ihmisille ja se kasvattaa, että me hyljäten jumalattomuuden ja maalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Ajattele, mitä se armo tekee. Se kasvattaa. Ja armo kasvattaa. Se ei tarkoitakaan sitä, että Jumala koko ajan jonkun kepin kanssa tai taulujen kanssa on mittaamassa, miten sinä onnistut tai minä onnistun, vaan hän on armollinen ja armonsa kautta hän on pitkämielinen. Ja tämä Jumalan armo, kun sä olet päässyt osalliseksi siitä, sen tulisi kasvattaa sinua ja minua. Millä tavalla? Että me hyljäten jumalattomuuden ja maalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Se ei olekaan pakko, vaan se on yksin armon kautta, rakkauden kautta tullut voimavara sinun elämääsi, että ei sun tarviikaan pyristellä itse yksinäsi ja yrittää pinnistellä, että mun on pakko ja pakko, vaan Jeesuksessa, Kristuksessa, kun sä ammennat Jumalan sanaa, elämän sanaa, armo alkaa kasvattaa ja muistuttaa sinua lempeästi, niin kuin minun vaimoni muistuttaa minua lempeästi, aina toistuvasti se muistuttaa, anteeksi Anna, kun mä nyt viittaan niin paljon sinua, mutta tämä on niin lähellä sydäntä. Niin se armo saa aikaan sinussa tekoja. Se onkin hyvän paimenen ääni. Se ei olekaan tuomion ääni, vaan se on rakastavan taivaallisen isän ääni armon kautta. Hei Tuomo, muistatko? Oletko huomannut? Mites Tuomo toi asia sun henkilökohtaisessa elämässäsi? Mites Tuomo tuo asia sun parisuhteessasi?
Mites Tuomo isänä suhteessa lapsiin? Mites Tuomo paimenena suhteessa seurakuntaan? Jumalan armo vaikuttaa. Se puhuu, se vaikuttaa. Ja ihanalla tavalla se saa aikaan sitä, että sit kun mä luen Jumalan sanaa, mä huomaan, että hei, taivaallinen isä, sun tahtos onkin tämän kaltainen. Anna mulle ymmärrys, anna mulle viisaus, anna mulle voima toteuttaa sun tahtoas ja sanas. Herra, sä näet, että mä olen hyvin heikko ihminen, epäonnistun monesti, teen väärin, enkä toteuta sun tahtos. Mutta Herra, kiitos, että sun armos saa kasvattaa mua. Ja tämä kasvuprosessi, minä uskon näin, tai tämä on minun ajatukseni, että tämä kestää koko meidän elämämme ajan. Ei meistä valmiita tule. Ei, vaikka oltaisiin oltu uskossa 10, 20, 30, 40, 50 vuotta, vaan se kasvuprosessi jatkuu. Hän haluaa kasvattaa meitä. Ja tässä me tulemme taas siihen, että kun me olemme kauan olleet uskossa, vaeltaneet Jeesuksen seurassa, niin saattaa tulla semmoinen ajatus tänne sydämeen ja ajatusmaailmaan, että kyllä mä tiedän, kyllä mä osaan. Ja kyllä nämä jutut on niin tuttuja. Mä en olisi laskenut, kuinka monella raamattotunnilla tai Jumalan palveluksessa mä olen elämäni aikana istunut, saatika sitten saarnannut. Mut on viety hengellisen tilaisuuksiin melkein laitokselta suoraan, kun mä olen kotiin päässyt, nimittäin kun isä on saarnamies, niin sitä kuljettiin sitten isä ja äidin mukana. Ja on istuttu ja on kuunneltu ja on oltu Jumalan sana. Ja nyt mä olen 95 vuodesta lähtien ollut kokoaikaisesti Jumalan valtakunnan työssä, niin jokunen saarnakin on tullut pidetty. Ja herkästi niin kuin saattaa tulla, ja voin tunnustaa teille, että on tullutkin sellaisia ajatuksia, että kyllä mä tämän jutun hoidan. Ja kyllä mä tiedän. Ja kyllä mä osaan, että kun vaan annettaisiin mahdollisuus. Kunnes Jumala armonsa kautta on vienyt mut taas sanan lähteelle, elämän sanan äärelle. Armon kautta alkanut kasvattamaan. Tuomo, anna enemmän tilaa minulle. Tuomo, anna kätesi, anna jalkasi, anna koko elämäsi, luovuta se minulle. Anna se minun käyttööni. Tämä on ihmeellinen asia, tämä Jumalan armo. Ja sen kautta päästä sisälle Jumalan salaisuuksiin. Mä olen murheellinen siitä, että kun niin monet uskovat ihmiset kantavat vääränlaista taakkaa. Lainomaisesti, pakonomaisesti. Yritetään olla jotakin muuta kuin miksi Jumala on sinut ja minut luonut. Kyllä Jumala tietää sinun heikkoudet. Kyllä Jumala tietää sinun mielenlaatusi, persoonallisuutesi. Ja me saamme olla Jumalan luomia. Juuri sellaisia persoonia kuin me olemme. Ja kun Jumalan sana saa siellä meitä kasvattaa, ja armo, niin ajatelkaa mitä tapahtuu. Syntyy ihana rikkaus Jumalan seurakunnan keskellä. Erilaisia persoonallisuuksia, erilaisia taitoja, erilaisia kykyjä, erilaisia lahjoja. Mutta kun kaikkien pitäisi olla samanlaisia kuin minä, kun ei hommat mennyt niin kuin minä ajattelen. Kun se pitäisi mennä näin ja näin ja näin ja näin. Ja tolla tavallakin se pitäisi mennä. Ja kyllä harmittaa, kun se tuli nyt vaan sotkemaan tätä juttua. Ja me unohdamme kokonaan sen, että Jumalan perheessä siinä riittää erilaisuutta. Ja siinä saa olla erilaisuutta. Jumala on kutsunut meidät yhdessä rakentamaan Kristusruumista. Ja siinä tarvitaan taas sitä, kun se rupeaa välillä kivi kiviä hiomaan. Ja tuntuu, että mä en oikein tule juttuun tuon naapurin kanssa. Tai tuon sisaren ja veljen kanssa. Tämmöisiä huvittavia juttuja, kyllä te tiedätte. Se saattaa istua sun paikalle täällä Jumalan palveluksessa. Sä tulet innokkaasti Jumalan palvelukseen ja sit katsot, että mun paikkani on mennyt. Koko tilaisuus on piloilla, kun sä mietit, että
Ei hyvän aika, uskallaks me mennä sanomaan sille, että siinä olisi mun paikka. Että tämä olisi mun juttu. Tai joku muu vastaava. Tällainen asia, mihin me törmäämme niin herkästi. Mutta sitten kun me otamme näissäkin tilanteissa Jumalan sanan, niin mitäs Jumalan sana sanoo? Rakastakaa lähimmäistäni niin kuin itseänne. Siitä teidät tunnetaan minun opetuslapsikseni. Mistä? Jos teillä on keskinäinen rakkaus. Ja armon kautta Jumala alkaa niin kuin muistuttamaan, että onkohan tämä mun asenne nyt ihan oikein? Onkohan tämä nyt niin kuin Jumalan tahdon mukainen asia? Tai sitten Jumalan sanan on kirjoitettu, että jos tiedät veljelläsi tai sisarellasi, sitä ei ole mainittu sitä sisarellasi, mutta sama asia se tarkoittaa, että jos veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin mene ja sovi hänen kanssaan. Vaikka minä olisi syypää. Vaikka mä olisi niin kuin asiaa millään tavalla niin kuin ollut osallinen tai syypää, että se asia on eskaloitunut. Jumalan sana sanoo, ai että kun tuntuu. Onko pakko? Onko tai vai se ihan pakko? Sä näet, että en mä ole tähän asiaan niin kuin millään tavalla. Ja tiedättekö mitä? Ne on paikkoja, joissa Jumala haluaa armon kautta vaikuttaa meidän elämässämme. Että me voimme pyytää anteeksi, antaa anteeksi, saada anteeksi. Armon kautta. Elämän sana saa tätä aikaan. Ja sen tähden meidän tulisi viettää sen äärellä enemmän aikaa. Koska se elämän sana saa aikaan, ei pakonomaisesti, vaan armon kautta hyviä tekoja. Jumalan mielenmukaisia tekoja. Sinun ympäristöösi, sinun seurakunnassasi, sinun avioliitossasi, sinun sukulaistesi kesken. Ja niin paljon mä olen huomannut tässä palvelutehtävässäni, että on sellaista vääränlaista katkeruutta ja vääränlaista niin kuin tuskaa ja ahdistusta, mitä monet kantavat vuosikymmeniä, eikä pääse koskaan siitä eroon. Vain sen tähden, että luulee olevansa oikeassa, eikä olekaan katsonut Jumalan sanaa, että mitä Jumalan sana tähän tilanteeseen niin kuin sanoisi. Ja mä olen täysin vakuuttunut ja omassa elämässäni olen huomannut sen, että kun menee Jumalan sanan äärelle ja sanoo, että Herra, puhu minulle, auta mua tässä asiassa. Jumala puhuu. Ja voi että se tuntuu joskus kovalta, kun joutuu astumaan ihmisten eteen ja sanomaan, että mä olin väärässä. Antakaa anteeksi. Tai joltain ystävältä. Sitten tuo toinen elementti vielä ja kohta päätämme. Johanneksen evankeliumi sieltä 8. luku ja 31. jae. Johanneksen evankeliumi 8. luku ja 31. jae sanotaan seuraavalla tavalla. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani, ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Halleluja. Ajatelkaa. Te tulette tuntemaan, jos te pysytte minussa, te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Eikö se ole mahtava asia? Te tulette tuntemaan minut ja se totuus tekee teidät vapaaksi. No te muistatte sen tilanteen, kun Jeesus oli sieluvirren kiusattavana erämaassa. Sieluvirre maalasi Jeesuksen eteen kaikenlaisia kuvia. Ensinnäkin, kun Jeesus oli paastonut 40 päivää tai 40 vuorokautta, niin oli kauhea nälkä, niin sä voisit muuttaa nämä kivet leiviksi. Ja voisit syödä ne. Mitä Jeesus sanoo? Sillä kirjoitettu on. Jeesus vetosi kirjoituksi. Sitten kun hän vie hänet temppelin harjalle ja sanoo, että tosta vaan hyppäisit alas, niin enkelit varjelisi, ottaisi sut kiinni ja sulle ei tapahdu mitään. Taas Jeesus vetoaa, sillä kirjoitettu on. Ja sitten vielä tämän kaiken minä sinulle annan, kun hän maalaa Jeesuksen eteen kuvaa maailmasta ja kaikesta siitä. Tämän kaiken minä sinulle annan. Mitä Jeesus ei käy väittelyyn, ei käy keskusteluun, vaan sanoo, sillä kirjoitettu on. Halleluja!
Ja tässä on sulle lääke sieluvissa saatanan valtaa ja voimaa vastaan. Totuus tekee vapaaksi. Kun sieluvihan alkaa sua seuraava kerran kiusaamaan, niin ota Jumalan sana ja sano sille, että luetaan yhdessä, jos et minua usko. Ja sano, julistat sille Jumalan sanasta, kuule, täällä on kirjoitettu näin. Sillä kirjoitettu on. Ja mitä tapahtuu? Sieluhan väistyy Jumalan sanan edessä. Se joutuu tunnustamaan Jumalan suuruuden ja sanan voiman. Ja sinä tulet vapaaksi, hallelujaa, kiitos Jumalalle. Ja mä olen harjoittanut tätä kotona. Te et ole nähnyt, eikä Sannakaan ole nähnyt. Kun mulla on taisteluja, niin mä kuljen siellä Raamatun kanssa tälleen, se on auki. Ja mä julistan Raamattua sieluvioisille. Mä kuljen huoneesta toiseen ja sanon, että jos et minua usko, luetaan yhdessä. Ja mä julistan Jumalan sanaa. Tähän on kirjoitettu näin. Ja kirjoitettu on, mä en käy keskustelua. Enkä käy vuoropuhelua sieluvioisen syytösten kanssa, vaan mä julistan sille niissä asioissa, mitkä on Jumalan tahdon mukaisia ja Jumalan sanan mukaisia. Mä julistan, sillä kirjoitettu on. Ja tiedättekö mitä? Jumala on antanut rauhan ja vapauden monissakin asioissa. Tämä toimii tämä asia, sillä te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Sitten vielä haluan muutamalla Jumalan sanan kohdalla rohkaista ennen kuin päätämme. Mä Johannesta tuossa katselen aina välillä, kun se sanoi, että hän näyttää merkkiä sitten, kun mun pitää täällä sitten hiljennellä ja tulla aameneen. Olen jo vähän liikaakin puhunut ja pitkään, mutta muutamalla Jumalan sanan kohdalla haluan vielä rohkaista teitä. Ensimmäinen Timoteuksen kirja, 3. luku ja sieltä 16 jae ja anteeksi, on varmaan toinen. Katsotaas tuolta. Joo, se on toinen Timoteuskirja 3 ja 16. Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa, että Jumalan ihminen olisi täydellinen, kaikkiin hyviin tekoihin valmistunut. Huomaa, mitä kirjoitetaan. Sillä jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi. Missä? Vanhurskaudessa. Siinä, kun me elämme Jumalan läheisyydessä, hänen tahdossaan. Meidät on julistettu syyttömiksi. Me olemme saaneet synnit anteeksi ja olemme astuneet uuteen elämään. Jokainen kirjoitus, joka on Pyhän Hengen vaikuttamana syntynyt, on hyödyksi, on hyödyllinen. Minkä tähden? Että Jumalan ihminen olisi täydellinen kaikkiin hyviin tekoihin valmistunut. No me tiedämme, että ei meistä täydellisiä täällä alhaalla tule, mutta Jumalan tahto on niin seurakuntaelämässä kuin yksityiselämässä, me tekisimme hyviä tekoja. Olisimme valmistautuneet niihin. Ja Jumalan sana ohjaa meitä ja vaikuttaa meissä hyviä tekoja tämän ajan keskellä. Ja tämä aika, jos mikä, tarvitsee ja kaipaa sitä, että seurakunta, yksilöuskovat, kristityt osoittavat laupeutta, osoittavat hyviä tekoja, osoittavat lähimmäisen rakkautta, pyyteetöntä sellaista. Tämän ajan keskellä. Ja siihen Jumalan sana haluaa meitä ohjata ja kehoittaa. Ja sitten viimeiseksi vielä täältä toinen Timoteuskirja 3:14. Mutta pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma, koska tiedät, keiltä olet oppinut. Ja koska jo lapsuudestasi saakka tunnet pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi, niin että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma. Tämä haastaa meitä tämän ajan keskellä. Pysymään Jumalan sanassa. Tavallaan järkähtämättömästi.
siinä, minkä olen oppinut ja mistä olen varma. Koska tiedän, keiltä olen sen oppinut. Ja koska jo lapsuudesta saakka tunnet pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi. Halleluja. Tehdä sinut viisaaksi tätä aikaa varten. Toteuttamaan Jumalan tahtoa. Toteuttamaan Jumalan suunnitelmaa. Toteuttamaan Jumalan sanan tahtoa. Saakoon taivaallinen Isä meitä rohkaista ja kannustaa tässä eteenpäin. Ja vaikuttamaan niin, että Jumalan sana sinussa ja minussa meidän kauttamme tulee elämän leipänä meidän elämäämme, mutta meidän kauttamme tämän ajan keskelle. Ravitsemaan rikkirevityt, ravitsemaan turhautuneet, muuttamaan heidän elämänsä, jotka ovat synnin ikeen orjuuttamia. Tämä aika kipeästi tarvitsee Jumalan sanan muuttavaa voimaa. Evankeliumia, halleluja, se on ilosanoma. Ihmiset on niin hukassa tämän ajan keskellä. He etsii vääristä lähteistä tyydyttääkseen iankaikkisuuskaipuutta. Ja ovat täysin hukassa, täysin sekaisin. Murtuneita. Ulkokuori näyttää hyvältä ja elämä näyttää ulospäin hyvältä, mutta sisäisesti ollaan täysin rikki. Ja kotona itketään yksinäisyyttä, turhautuneisuutta, sitä kun elämä ei anna yhtään mitään. Ja meillä on lääke tähän kaikkeen. Jumalan sana, evankeliumi, Jeesus Kristus, Jumalan poika. Hän on tullut jokaista ihmistä varten. Kiitos Jumalalle. Noustaan ylös ja yhdytään päätös rukoukseen ja siunataan tässä toinen toisiamme. Ja oliko esirukousaiheita, joita saadaan kantaa tässä Herran kasvojen eteen? Voit käden nostolla vähän vilkuttaa. Siellä nousee useita käsiä merkiksi siitä, että täällä on minun aiheeni ja elämäni. Ja haluan rukoilla tässä ja siunata sinua ja rohkaista Jumalan sanan mahdollisuuksiin omassa elämässäsi. Varmaan täällä alttaripalveluskin sopii sitten, että alttari on varmasti täällä avoin. Ja mielellään täällä on vanhimmistoveliä ja mielellään tulen itsekin palvelemaan, jos haluat, että sinun puolestasi rukoillaan, niin mielellään tässä rukoilemme ja siunaamme sinun elämääsi ja kannamme sitä sinun asiaasi taivaallisen Isän kasvojen eteen. Ja mun oikein sydämeni toive on, että Jumalan sana sinussa ja meissä alkaa uudelleen elämään. Herra, me kiitämme tästä aamuhetkestä, jossa olemme olleet. Herra, kiitos siitä, että olet antanut meille sanasi. Ja Herra, suo se armo, että me voisimme ruokkia itseämme sinun sanallasi. Herra, kiitos siitä, että se on elävä, se on voimallinen. Ja armon kautta haluat muistuttaa ja kasvattaa meitä. Ja totuuden kautta vapauttaa meidät Jumalan lapsen ihanaan vapauteen. Herra, kiitos siitä, että siunaat jokaista kuulijaa tässä hetkessä. Herra, näit nämä ylöskohotetut kädet. Herra, kiitos siitä, että sä oot voimallinen vastaamaan, voimallinen koskettamaan. Herra, sinä tiedät, mitä sinne kätkeytyy, mitä asioita siellä on. Herra, kiitos siitä, että kun seurakunnassa rukoillaan, taistellaan, kannetaan näitä asioita Jumalan kasvojen eteen, sinä olet voimallinen koskettamaan, halleluja. Herra, kiitos siitä, että puet pyhän henkesi voimalla ja voitelulla sisaria ja veljiä. Herra, kiitos, että annat oikein sanan nälkää. Herra, meille itse kullekin uudelleen rakastua elämän leipään, ravintoon, joka on todellinen ravinto tähän aikaan. Herra, kiitos, että jäät siunaamaan tätä seurakuntaa, siunaa vanhimpia, hallitusta, vastuunkantajia. Herra, kiitos, että sinulla on hyvät ajatukset tätä seurakuntaa kohtaan. Herra, kiitos, että johdatat, Herra, viet eteenpäin. Ja Herra, kiitos, että tämä seurakunta saa tällä paikkakunnalla olla elämän leivän ikään kuin tarjoaja tämän kaupungin keskellä ja asukkaiden keskellä. Herra, kiitos, että näin jäät siunaamaan ja jäät olemaan meidän kanssamme. Isä Jeesuksen nimessä, amen. Olkaa hyvät ja istukaa.
Kiitos Tuomo. Tuomo unohtin, että mä vilkuilla kelloa, kun emme olekaan. Ja sitten mä olin tunnin antanut aikaa, vartti vielä olisi. Mutta kiitos siitä ja täytyy sanoa näin, että minun vähän sama tilanne tuo Tuomon kanssa ollut, että mä vähän inhoan tuota kaurapuuroa. Sanna olikin tiedoksi ja Anja on sitä yrittänyt väkisin mulle syöttää. Mutta ehkä myös kun tulee niin vanhaksi, että mä tarvitsen sitä. Mutta kiitos siitä. Mä ja tuon sanotaan, että arvakas, kenelle mä kuuntelin tuolta saarnaa. Itselleni. Kuka yritetään pitää siitä huolta, että aina kun me kuunnellaan Jumalan sanaa ja luetaan, niin luetaan sitä itsellemme. Eikä sille naapurille, etkö se osaisi tehdä parannuksen. Vaan että mä voisin tehdä parannusta. Mutta nyt me menemme kadulle. Katso, Kristus kadulla kulkee, ja hän kurjinta tervehtää. Hän ohi ei kiirehdikään, vaan juttelemaan jään. Ja katso nyt, mitenkä kätensä hän ojentaa arpisten. Ja siihen sua tarttua käden, heikon syntisen ihmisen. Kansan joukko ohi vain kulkee, joku taaksensa vilkaisee. Ja ivaten toiset nauraa, ja joku aattelee. Ei ansaitse tuo kurja syntinen noin valtavaa rakkautta, kun tulleiden tuolavaisuus ihan turhaa tuhlausta. Vaan he eivät käsitä lainkaan, mitä kadulla tapahtuu. Käsi heikko kun Herran puoleen jo hiljaa ojentuu. He eivät nyt käsitä syvyyttä, ei voimaa sen rakkauden. Koskaan ei saata käydä ohi kärsivän syntisen. Sitten otetaan vielä yksi yhteinen laulu. 459, mutta mun täytyy hakea kattelimet päälle. Kyllä te pojat voitte tulla mukaan tähän kanssa laulamaan. Eli 459, vapaana synnistä ja maasta. Vapaana on synnistä ja maasta, joukko täämi taivalta. Tietä uutta kotiin kulkeissansa, riemuiten nyt laulassa. Vapaana on Herran kansa, synnin kahle paina ei. Pois on tuskat kuolon kansa, Jeesus meidät voiton vei. Vapaaksi nyt synnistä ja maasta, ristin kautta kulkee tie. Tieto, oppi, lahjat eivät auta, voittoon veren voima vie. Vapaana on Herran kansa, synnin
niin kahle paina ei. Pois on tuskan kuolon ansa, Jeesus meidät voittoon vei. Vapaana mä synnistä ja maasta, katson rantaan kaukaiseen. Sinne tätä kaipaan lakkaamatta, rauhaan lepon taivaiseen. Vapaana on Herran kansa, synnin kahle paina ei. Pois on tuskat kuolon ansa, Jeesus meidät voittoon vei. Vapaasi jo synnistä ja maasta, tahdot päästä sinäkin. Ristille vie kaikki synnin saasta, katso puolen mestariin. Vapaana on Herran kansa, synnin kahle paina ei. Pois on tuskat kuolon ansa, Jeesus meidät voittoon vei. Vapaana ai synnistä ja maasta, kerran soipiäinen. Kiitos laulu autuaitten maasta, Jeesukselle riemuiten. Vapaana on Herran kansa, synnin kahle paina ei. Pois on tuskat kuolon ansa, Jeesus meidät voittoon vei. Viimeiset veneet kun palaavat rantaan, illaksi kääntynyt päivä on. Piretään vielä ei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Piretään vielä ei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Vilenee hiukan jo hyväilytuulen, joutsenet oikovat siipiään. Kanteleen soittajan uupuvan kuulen, sirkatkin riisuvat pois kenkiään. Kanteleen soittajan uupuvan kuulen, sirkatkin riisuvat pois kenkiään. Useimmat päivät pian unholaan vaipuu, joitakin kauemmin muistellassaan. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu, yhdessä jotka me taivalletaan. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu, yhdessä jotka me taivalletaan. Huominen päivä, jos kädestä Herran, joillekin meistä vielä lahjoitetaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran, sielulla sielua koskettamaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran, sielulla sielua koskettamaan. Jääkä siis hyvästi, ystävät rakkaat, taivaassa kerran kai kohdataan. Siellä ei kanteleet soima
sanasta lakkaa. Hyvästi sanaa ei tunnetakaan. Siellä ei kanteleet soimasta lakkaa. Hyvästi sanaa ei tunnetakaan.